Nosta kädet nyrkkiin, kevyesti puristettu nyrkkiin tuohon vaakatasolle ja lähde tekemään pientä edestakasta liikettä mahdollisimman nopeasti. Kiihdyttäen, ja kuten huomaatte, myös minun vasen käden kontrolli ei ole aivan yhtä hyvä kuin oikea. Olen oikea kätinen. Koita, miten harjoittelemalla saat muutoksia aikaiseksi. Ja kuten huomaat, kun tätä pari kertaa tekee vaikka työpäivän aikana, niin niskahartia seutuville näyttöpäätetyötä tekeville erinomainen vinkki saada vähän verenkiertoa lisättyä sinne.